Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja nyt ollaan ihmeellisessä paikassa, ollaan Falunissa. Falu Groove, en tiedä miten lausutaan. Tää on kaivos, tuolla on, kaivetaan jotain ja tässä on joku visitor centeri ja täällä on kahvila ja konferenssia ja bed and breakfastia ja kaikkea toimintaa, mutta nyt me ollaan menossa ilmeisesti tämmönen Kesvuorenkoiden House of Kesvuoren Building, joku, en tiedä, mutta tää on nyt sekava video, tästä tulee varmaan, mutta mennään syömään nyt tämmösen Cook Consten nimiseen paikkaan. Kaivos lounasta on täällä tarjolla ja katsotaan, että mitä täältä löytyy. On näköinen paikka se on. Tuolla on noita ruotsalaisia syömämiehiä. Katsotaan, löytyykö täältä meille paikka. No niin, tässä on sitten mitä otettiin. 2 kertaa päivän liha ja sitten minä otin makkaraa. Ja tältä näyttää päivän lihat, annokset. Ja minä joudun sitten odottamaan omaa annostani jonkun aikaa. Vispattua voita leivän päällä, valkosipuli, porkkanasalaattia ja perunasalaattia. Katsotaan sitten, se tulee pääannos. Ja nyt maistetaan, minkälaista on ruotsalainen perunasalaatti. Sitruunaista. Ja sitten maistetaan tätä salaattia. Ei paha. Ja maistetaan vielä leipä. Oikein hyvä. Pehmeätä leipää. Ja kohta katsotaan lisää, mitä saadaan. No niin, tässä on sitten tämä meikäläisen annos. Siinä on sinappia, paalukorvia, perunasalaatista aloitetaan. Perunasalaatti on kyllä hyvä. Kerta kaikkiaan. No, mä luulen, että tämä annos on ihan ok. Täällä on tämmönen leipäpöytä pohjalla. Ja siellä on kurkkua. Ja sitten tässä on tämmöistä paksua makkaraa. Katsotaan, saadaanko me siitä maistiainen otettua. Tämähän on melkein periaatteessa tuo mieleen porilaisen, kun tässä on leipää, makkaraa ja salaattia. No, ei lähelläkään. Voimakasta sinappia, mutta ihan hyvän makusta. No, kyllä. Tää on kyllä hyvä annos. Tää on tämmönen perinteinen ruotsalaisen kaivosmiehen lounas ollut tämmönen. Leipä on pehmeitä. No, se on tämmöistä vähän saaristolaisleivän tapaista. Vähän pikkasen makea on tää leipä täällä pohjalla. Ja oikein hyvä. Eli tämmönen on interiööri täällä Falunissa kaivoksen liepeillä. Löytyy tämmöinen ruokapaikka. Voin suositella jo tämän annoksen perusteella. Tämä on kyllä todella iso tämä annos, että kyllä tällä nälkä lähtee. Ja hintaa näille 3 annokselle tuli joku 36 euroa ehkä rahassa mitattuna. Eli 3 täysmittaista annosta salatteiden, niin ei tätä hintaa voi pahana pitää kyllä. Joo, kyllä. Mutta nyt mä jään syömään ja jatketaan seikkailua sitten täällä Falunissa vielä jonkun aikaa. Äsken oltiin siellä syömässä kaivosmiesten ruokapaikassa ja tässä on se varsinainen kaivos. Ja tuossa kuvan keskellä tuommoinen reikä tuolla pohjalla, niin se on ton kaivoksen pääsisään käynti. Ja siitä kuulemma pääsee vielä muutaman 100 metriä alaspäin. Tää on aika vaikuttavan
syvä on tämä ja iso tämä kuoppa. Ja siellä kuuluu tuommoinen räjäytyskin. Siellä ne räjäyttelee lisää aukkoja, paitsi että tämä kaivos taitaa olla kyllä suljettu jo 80-luvulla. Tämmöinen paikka tämä oli. Nyt on sitten täällä Falunin kaivosalueella tultu tämmöiseen Otto-nimiseen paikkaan, mistä saa jäätelöä isoissa laseissa. Ja sitten täältä saa spraittia ja fantaa ja näyttäisi olevan kahvi 2 €. Inhimilliset hinnat täällä Ruotsissa verrattuna joihinkin Suomen hintoihin. Ja tuolla on tommonen kukkula. Ja täällä on kaikkea tämmöistä myytävää ja matkamuistoa ynnä muuta. Ja oikein mukavat paikat syödä jäätelöä. Mennään se ostamaan semmonen. Tämmönen jäätelö sieltä tuli. Se on kohtuullisen iso, halvin mahdollinen, pienin mahdollinen. Tää on käsitys pienestä täällä Ruotsissa. 47 kruunua. Ja tossa on sitten pari muutakin jäätelöannosta otettiin tässä. Tuon näköinen on yksi ja sitten tommoseen kuppiinkin sen saa, jos haluaa. Ja nyt sitten maistetaan. Tää on nukaa jäätelöä. Nyt on maistettu. Nukaa jäätelö oli hyvä. Kyllä. Tää paikka on ihan viihtyisä ja mukava. Varsinkin tämmöisenä aurinkoisena päivänä. Sateella ei ehkä niinkään. Sitten meidän Svenska Taland de Petre Folk-yhdistyksen Riihimäen osaston retki suuntautui Pintsos-ravintolaan. Se on ensimmäinen ravintola Ruotsissa, missä tilataan äpillä ruokaa. Ja se on semmoinen tapas-ravintola. Heti tullessa me saatiin ilmaiset popcornit ja sitten tässä on tommonen pihvi. Ja sitten siinä on tapaksia, tommosia hampurilaisia oli ja ripsejä oli ja sitten siinä oli sipulirenkaita ja kanaa tommosia juttuja ja sitten oli tommosia takoja ja kaikki nämä maksoi niin kuin suurin piirtein 5 € per annos ja niitä otettiin aika paljon, ne oli tosi pieniä, mutta 3 henkeä kun söi tuolla, niin se maksoi 93 € eli 30 per lärviä, jokaisella tuli maha täyteen ja me tuotiin kaikki kerralla noin ja sitten siinä maisteltiin. Erittäin mukava ravintola, mutta no, kerran siellä käy. Suosittelen muitakin käymään ja sitten siirrytään seuraavaan. No niin, mihinkäs olisikaan parempi päättää Urpon läskiherkkujen Falunin retki kuin Falunin suurin piirtein korkeammalle paikalle. Ja tässä on Falunin hyppytorni. Hop Tornet. Tuossa on toi iso mäki. Ja se on aika korkealla se on. Ja tuonne alas sitten hypätään. Tästä ei se alastulorinne näy, mutta tuolla alhaalla se on. Ja tässä on kyllä täytyy myöntää, että komeet on maisemat Ruotsissa. Ja täällä vähän rupesi nyt tuulemaan vähän kovemmin. Ja täällä voi käydä piknikillä ja viettämässä aikaa. Nyt on ilta myöhä. Ja tähän on hyvä päättää tämä Ruotsin raportti. Näitä ulkomaan raportteja saattaa tulla muitakin tässä jossain vaiheessa, mitä nyt ulkomailla käydään. Eli tilappa kanava, tykkää videosta ja ei muuta kuin heippa!